Mä teen tutkimusta Itä-Suomen yliopistoon, eli mun laitos sijaitsee Joensuussa. Ja itse kun asun Helsingissä, niin piti tietysti jonkinlainen työtila löytää. Ja tää on hyvin miellyttävä ympäristö, on rauhallinen paikka työskennellä ja täällä on erittäin hyvät kokoelmat kirjallisuutta. Mä tutkin tällä hetkellä turvetuotannon sääntelyä ja siihen liittyvää lainvalmistelua. No, tietysti tässä kirjastossa niin painotushan on yhteiskuntatieteelliseen, historialliseen ja oikeustieteelliseen kirjallisuuteen. Ja oikeustieteellinen ja yhteiskuntatieteellinen se on tietysti mitä eniten itse tulee tutkimuksessa tarvittua. Ja tietysti tietokannat täällä on sähköiset ihan hyvät ja myöskin jonkun verran tehnyt hankintaehdotuksia ja ne on kaikki menneet oikein hyvin läpi. Tähän asti on kyllä erittäin tyytyväinen ollut kaikkea mitä täällä on. No, mä olen itse tosi onnekkaassa asemassa, mutta tietysti kun ympärillä seuraa, miten muilla ihmisillä menee, niin kyllähän se rahoitus on hyvin kilpailtua ja hyvin iso osa työajasta menee vain apurahahakemuksien tekemiseen. Suosittelen kaikkia hyödyntää tämän kirjaston palveluita. Jos vertaa vaikka Helsingin yliopiston kirjastoon, niin täällä on kuitenkin hyvin kattavat aineistot ja useimmiten ne on myös erittäin hyvin saatavilla ja vapaana.